Niin, miten sulla on juuri se alun perin Mattiin tapaaminen? Missä vaiheessa se on ajoittunut sun elämään? Se oli tuossa 70-80-luvun taitteessa, mä nyt en ihan tarkkaan muista. Mutta se saattaa olla, että se oli nimenomaan vuonna 80. Niin aikoina joka tapauksessa. No. Ja me nyt oltiin sillä törmätty varmaan monia eri kertoja, mutta ei tullut synnyä sinne enempää, kun sitten mä menin Helsingissä yksi aamu vähän sillä huonovointisena tuonne vanhalle ja Pelsi oli siellä. Ja just. Siitä otettiin lätisen sitten. Olit sä Laittiin tämmönen sielu ja synnyä. Siinä ei tää Kaurismäki-kytkentä ei silleen ollut siinä mitenkään ei se sitten tutustuttamassa sitä. Ei, sitten me havaittiin myöhemmin, että näitäkin on ihan saman tien, mutta siitä se ei lähtenyt. Niin Mattihan oli siinä vaiheessa vielä teki live-teatteriakin, että niin, se oli muistaakseni siinä aikaa jo kaupungiteatterissa teki Tuntematonta. Ja saatto hyvin olla. Turkan jutut. Oli näystä. Joo. Jossain Laineen. Joo, ne oli viimeinen Savottaja Ruskan jälkeen. Joo. Ruskan jälkeen kai se olisi just 79. Siitä mulla on hyvä kuvakin tuohon kirjaan, sain elokuvarkista. Mm-hmm. Se on Elsa Turakaisen kanssa siinä, legendaarisen kanssa siinä vierekkäin. Eikä tää on aika jännä, kun mä oon näitä kavereita kaikkia tässä tarinoittanut ja sitten omiakin tekemisiä ajatellen ja niistä kertonut, niin kaikilla on se yhteinen nimittäin, että Peltsin kanssa se lähtee vaan niin luonnostaan se kaveruus. Joo, se on sellainen ihminen, että jotenkin sen kanssa oli aika helppo olla. Että Toki se edellytti sitä, että niin kuin pääsi samoille alemmuksille, niin. mutta ei se ollut ollenkaan semmoinen luotan niin kuin torjuva eikä tämmöinen vetäytyvä. Ruvettiin siinä juttelemaan ja seuraavia kuvioita on sitten sijoittaa jollain taksilla pitkin kaupunkia ja käytiin Herttoniemessä syömässä jostain syystä. Samalla päivänä. No, niinä päivinä. Joo. Tietä ihan se lähti niinku sellain nahossa. Mites mikä semmonen radikaalisempi, niinku, jos mennään näihin tekemisiin, niin mikä sitten ollut ensimmäinen semmonen, että olette ollut saman pöydän ääressä vähän vääntämässä jotain. Matti puhui jossain vaiheessa, että se on laulanut jotain englanninkielisiä taustoja Emillä sun joihinkin biiseihin, ollut kyllä siellä kollilaumassa. Ja kyllä, kyllä. 84 oli puukiteoria-alkeet, eikö se ollut niin, siinä oli jo. Pieksämäki-osasto. Ehdottomasti, mutta kyllä se oli aikaisemminkin jo jotain tämmöisiä kytkentöjä. Että tavallaan, koska mulla oli bändi vaihtumassa sinne 81. Ja siihen tuli Tikamäki ja Tammilehto Helsingistä siihen uuteen viritykseen. Niin Pelsi tavallaan ui jo siinä vaiheessa. Mm-hmm. Hyvin luontevasti siihenkin kuvioon mukaan, vaikka nyt sitten keikoille vielä lähtenyt ennen vähän myöhemmin. Mm-hmm. Ja levylle myös. Kyllä se aika lailla notkunnissa. Matti ympärä oli teidän keikoille ja silloin mukana. Kyllä, siinä näin näissä basistina ja milloin mitäkin. Kyllä, kaiken näköistä laulusolistina. Mutta sitten oli jossain vaiheessa, Peltsi puhui, että kun sulla oli tätä tämmöistä lastentuotantoa, että se olisi ollut jotain kuunnelmanauhoja spiikkailemassa ja ollut kertojana. Ja kyllä, me tehtiin jo tämmöisiä satuja, joihin mä tein biisejä ja Peltsi luki ne satut ja sitten mä osittain lauloin ja Peltsi lauloi osittain ja tehtiin niitä tuolla DJ:llä. Mitä se aikaa tää on ollut siinä? Se oli 80-luvun alkupuolta. Se on sitä alkuaikaa. Siis nämä kaikkihan tapahtuu periaatteessa vuoteen 87 mennessä ja sen jälkeen mä jäin keikoilta pois ja sitten me molemmat tultiin kipeiksi ja joo, sen jälkeen se oli paljon niin kuin satunnaisempaa se, niin, että tavattiin ylipäätään. Niin. Kyllähän meillä yhteisiä kuvioita edelleenkin oli 91, se oli aika paljon meidän mukana tuolla niin oli jo päällä. Silloin kun te olitte Kränslävin kanssa. Joo. Mä muistan, että Matti olisi tullut sen ison kulttuurijoukon jengin kanssa Hesasta asettunut Tampereelle joskus 80, olisiko ollut 3 tai 4. Se oli silloin tuli Davet ja kaikki samalla kyydillä. Kyllä, joo. Se oli 87 asti täällä, sitten se lähti takaisin. Näin oli, ja jossain vaiheessa se oli noin 85, kyllähän se oli, kun Peltsi teki sen oman levynsä niin sen lastenlevyn. Nurtsantaan. Joo. Ei sun satu ole sitä. Kyllä se on jostain.
kelataan tosta tommonen kronologinen juttu. Miten paljon sä, miten kauan sä nyt tänään oot Tampereella? No on mä täällä kyllä. No Tampassa, jos niitten pitää yhteen mennessä lähteä, niin eihän mulla siellä sen kauemmin mene. Joo, mulla on vaan, mun pitäis toi Pursi ja se Kalle tavata sitten tässä välillä. Joo, mutta miten se sulle käy tästä kiinni. Mites sulla kävis 3 aikaa? Sitten mä tulisin tänne 3:00. Joo. Se on vaan noin, jos mulla pois päältä, niin jompikumpi pienistä tulee tänne, niin kyllä se laittaa. Niin, välittömästi. Me jäätiin nyt kiinni siihen parempaan tutustumiseen. Joo, se tapahtuu sillä lailla vähitellen. En mä oikein niin kuin tiedä, missä vaiheessa se syveni sillä no niin, niin luonnollisesti. Se meni ihan luonnollisesti. Sitä vaan huomasta hupsista. Niin, tässä ollaan tehty vaikka mitä. Aina vaan paneuduttiin isompia ja isompia ongelmia ja yritettiin niin kuin parantaa maailmaa sitä kautta. Oliko tämä filosofointi ja tämmöinen tajunnan virtaushomma, niin se lähti, niin se oli niin kuin alusta asti jo mukana siinä? Kyllä se oli jo. Siis tämmöinen niin kuin siis onomatopoittiset niin jutut. Kuuntelija. Mehän ei tule läheskään kaikista asioista läheskään samaa mieltä. Niin. Se ei niinku häirinyt koskaan, koska me kyllä osattiin käsittääkseni kunnioittaa toistemme näkemyksiä ja jotenkin ymmärtääkin niitä. Ilman, että sitä tarvii aina sanoa ääneen. Niin. Se erimielisyys. Sanomatonta kunnioitusta. Kyllä joo, ja se tosiaan niinku oli niinku helvetin luontevaa kaikin tavoin. Siinä niinku se kehitti sillä ihan itsestään. Se ei niinku tarvinnut millään tavoin paneutua. Hmm. Vaikka me oltiin jossain vaiheessa niinku paita ja perse. Ja sitten taas niinku erkaannuttiin. Niin se sille suhteelle niinku ei oikein tapahtunut mitään. Sellaista radikaalia. Se tavallaan vaan jalostui ja syveni koko ajan. Joo. Vaikka se frekvenssi niinku harvii huomattavastikin. Jotenkin me niinku tiedettiin toisen aika helvetin hyvin. Joo, kyllä se. Eikä me oltu sillä niinku sillä lailla ystäviä, että ei me niinku haluttu aina niinku kertoa kaikkea. Tosin me nyt tultiin kertoneeksi varmaan aika paljonkin itsestämme, mutta ei se ollut semmoinen, siinä ollut semmoista olkapäämeininkiä ollut. Mm. Se oli vaan ihan tämmöinen niinku sielujen sympatia. Straight linja. Joo. Ei se ollut edes, mähän verran ystäviä palokuntaa, jotka helvetin hyvät ne on olemassa, mutta kukaan jumalauta haluaa, että palokunta pyörii nurkissa koko ajan. Mm. Feltsi ei ollut edes ystävänä niin kuin sellaista palokuntatasoa, että se oli vaan niin kuin monessa mielessä helvetin tärkeä, mutta ei mitenkään välttämätön, se oli tavallaan niin kuin ylellisyyttä. Toisaalta sehän sitä ystävyyttä sitä todellisuudessa onkin. No niin, varmaan. Ja sitten kun pitkän, että se ei koe aikaa ja paikkaa, että vaikka oltaisiin välillä 2 vuotta näkemättä. Joo, niin ei me missään nimessä ole riippuvaisia toisista. Ei toisesta. Kukaan ollut, että mitäs vittu, et ole soitellut. Tai joo, ei tämmöistä. Sellaista lapsellista ajattelua tavallaan. Mm-hmm. Eikä niinku tarvinnut sellainen soitella, että mitä luo nyt kuuluu, koska jotenkin mä luulen, että me kumpikin vaistottiin, mitä toiselle kuuluu. Ei mitään helvettä semmoisia tuu niin. Mitä se mulle kuuluu, mitä sille kuuluu. Niin. Tai mitä se sulle kuuluu, mitä mulle kuuluu. Niin. Tässä tämmöisiä, niin kuin, ei mitään tämmöisiä painostavaa tämmöistä ystävyyttä, mitä varpaille tallaamisia. Ihan vaan niin luota, ettei mitään kärpäsiä ollut kypärää toistensa ympärillä. Mutta ilmiselvästi se siinä kaveruudessa on ollut ehkä yksi suurin ollut justiin nämä, mistä nämä kaikki kasvut ja nämä on saanut alkunsa, niin just tämä tajunnan virtaus ja onomatopoettiset asiat. Ja tällä verbaalitasolla me niinku tavattiin todennäköisesti aivan heti. Joo. Se niinku, siinä niinku toinen teki lauseita ja toinen laittoi välimerkkejä paikalle. Et se niinku niin oli hyvin luontevaa, että sitä ei tarvinnut treenata. Niin. Sehän on upeaa. Ja siitä kautta se sitten syveni siihenkin, että tavallaan ruvettiin käyttämään toisiamme omissa projekteissa. Peltsi nyt tuli ensin mun juttuihin mukaan. Ja mikäs se lähtöaskel olisi ollut sitten? Onko se ollut nämä kuunnelmat vai onko se ollut tämä pyromaanihomma? No pyromaani oli kyllä ensimmäisiä. Saakku rikospaikalla. Onko se 83 sitten?
Se on silloin, kun Se oli silloin. Silloinhan Matti on Tampereelle kotiutunut justiin. Joo, ja sitten me tehtiin telkkarillekin jotain semmoista, joku tämmöinen melkein tunnin video, noissa Puntti ja Peltsi näytteli, ja mä kirjoitin sitä aika paljon. Muistaaksä sitä nimeä? Se oli kuitenkin meidän poikamme Maallamerellä ja ilmassa, mutta Mahomies. Mahomies? Joo. Siitä voisi kysyä vaan, sitten löytyy jotain still-kuvia, kun... Joo, kyllä se varmaan on. Se on ykköselle tehty. Ei, kakkoselle. Kakkoselle. No niin, sitten täytyy tuolta Tenhuselta kysyä niitä kuvia melkein. Ja sitten Peltsi teki tämän Gurtsantaan, niin mä tein siihen 4 biisiä. Ja sitten nämä satukuviot. Oli jo sitten Peltsi tuli Pieksämäki biisin mukaan, ja jos vaikka mihin. Oliko nämä satuhommat, oliko ne tämmöisiä kuunnelmakasetteja vai teettekö sitten radiolle vai? Ei, kun se oli semmoinen kasetti. Homma. Oli Semikille, niin muistaakseni tehtiin. Just. Sun peukaloista tarinoita. Siinä oli, oliko se niinku niihin tarinoihin ja sä teet sitten musaa siihen? Joo. Vai? Just joo. Sehän mä muistan, että Matti kertoi, että se syntyi aika äkkiä, tämä legendaarinen Keke-osasto, että et siinä ei... Sä lähit kuulemaan vähän ajaksi studiosta pois, ja sit sä tulit jo pikkasen perästä, että tässä olisi poille ralli. Kyllä se suunnilleen. Jotain tällaista se oli, se kertoi sen, että se oli ihme juttu, että se syntyi... Sä olit pois ja sanoit, että kohta tulee joku ralli, ja sit sä tulit sen rallin kanssa sisään. Joo, enkä mä mennyt edes kauaksi, mä olin ihan siinä lähi. Joo, se kertoi tämmösen. Sittenhän Matti puhui, että siitä piti tehdä jonkinasteinen tämmöinen video, mutta, ja siihen piti pyytää Keke mukaan, mutta se ei sitten jostakin syystä kai kyrpiinty, että se ei suostunut siihen. Joo, tätä kuulua mä en ihan tarkkaan tiedä, että se on niin kuin... Hän kertoi semmoista, että siinä oli tarina, että Peltsillä on kamera kädessä, se on puiston penkillä ja Keken pitäisi niin kuin kävellä siitä ohi. Se sormeilee sitä kameraa ja sitten se 1-2 näkee, että kato Keke. Sitten se rupeaa kuvaa sitä. Joo. Ja kun se kuuli sen idean, niin se, se sanoi, että biisi ja, tota, ja varsinkaan se idea, niin se ei sitten suostunut siihen. Että sitä oli aika pitkälle niin kuin valmisteltu. Ja joo, siinä on varmaan tuottajat ymmärsi. Mä en ollut tässä valmistelussa niin millään tavalla, joo, mukana, että mä kuulin sitten vaan näitä lopputuloksia. Se ymmärrettiin keikalla, että se ei ollut välttämättä mikään helvetin helppo biisi laulaa, että vaikka no, Peltsi nyt ei mikään laulaja ollut sellainen tulkitsija, mutta että missä kohtaa hengittää, kun joutuu 8 osaa laulaa koko ajan. Ei, se ei ole mikään. Sitä tempoa jouduttiin jopa pudottaa sen takia, että Peltsi ehti hengittää. Se on semmoinen biisi, että se, niinku, se on vaikea playbackinäkin tehdä. Niin, ja se on studiokamaa. Mm-hmm. Pojathan veti se yhdessä, eikö niin? Mm-hmm. Niin siinähän oli, eikö se Tikanmäkiksen tuotti sille? Ei se tuottanut, se oli mukana kyllä soittamassa näillä 4 biisillä. Elikkä sun ja Siikavireen Jukan biisejähän ne on. Oli siellä, Tumpistin Mikalta oli jotain, Jyrki Paavolalta ja... kerrottiin siellä vielä. Oliko tää Seppo Sekopää sun juttu? Ei oo. Se on kanssa aika hauska. Mitäs Poppeli on puu? Se on muuta. Se on hauska, sitä meiltä pyydettiin keikallakin. Mm-hmm. Ja aikuiset, niin silloin tajuttiin, että toi onkin tuo koko, itse asiassa tuo lasten maailma onkin aikuistenkin maailma. Että sitten tajuskin sen, että perkule, että ei se nyt ihan näin kategoroitua olekaan tämä tekeminen. Ei kun mä oon saanut. Piti tosiaan tehdä se. Tuosta omasta haitaripussistakin niin uskomattomia palautteita, että ihmetyttää. Joo. Niin pyromaani saapuu rikas paikalla. Siinä oli, oliko sinä tehnyt ne tarinat sinne väliin, kun Puntti ja Peltsi niitä kertoi biisien välillä? Oliko teki sun? Ne oli mun, joo. Liittyykö ne sitten ketjuna siihen? Se oli semmoinen aika ehjä pitäis, kokonaisuus. Mä oon kuullut sen joskus kauan sitten. Nyt täytyy, sulla kai sitä ostale mitään. Vois vaikka lainata. Mä varmaan oot täällä. Mä hoidan tota sen. Mä en nykyään tiedä, kun mä en ikinä kuuntele mitään. Niin. Tavallisin kakarat on semmosia, että niin ne tuhoaa kaiken tätä aikaa. Yksi mulla ei varmaan yhtään soittokerrosta viiniliä. Niin. 83 on tää, sitten 84 tuli tosiaan puukiteoria ja siinä oli Peltsi
sitten sekotanskaa heittää siinä. Eiku hetkinen, nyt menee väärinpäin. 83 oli puhutin. Niin, oliko? Oli. Ja 85 oli pyromaa. Ai se on tullut 85? Joo, se on sen verran myöhä. Oli myöhäntä. Oliks peltsi siinäkin? Ei. Ei ollut. Mut sinä kesänä kyllä peltsi oli aika paljon keikolla mukana. Ja sitten myös sinä kesänä, kun sä teit taivaan kappaleita sen rundin. Eikö se ollut jollakin keikolla? Yhden viikon se juttu teidän bussiin, mä muistan. Joo. Sitä kertoi. Se oli 91. Niin, mihinkähän se tuli, mutta sitten me oltiin kuitenkin Iisalmessa Kuopiossa ja missä kaikkialla me nyt sitten pyörittiinkään. Ja nyt muita hassuja. Niin sitten olitte sitten Last Borderissa yhdessä, eikö niin? Mika Jutussa. Joo. Se oli 90. Se oli Lapissa, joo. 92. Joo. Just. Mä muistan kerran, että jostain syystä tuli nyt mieleen, kun mä olin Kouvolassa jostakin syystä 87. Kyllä se oli keväällä. Sitten soitin Peltsille jostain bileistä. Tuu tänne. Miksi? Tuu nyt vaan, täällä on kiva. Se tuli ja sitten se huipentui siihen, että tämä oli perjantai. Lauantaina oli tämmöiset päivät, jossa mä olin vaan uudisen kanssa tervehdyksen. Matti asui silloin täällä kanssa. Se asui silloin just Helsingissä. Ja sä soitit täällä? Ei, kun Kouvolasta. Aha, Kouvolasta, just. Seuraavana päivänä me mentiin, ostettiin Bacardia ja sitten hotellista teetä. Käytiin hakemassa pari termaria ja täytettiin ne Bacardi teeseoksilla ja mentiin katsoa SM-mäkihyppyä. Ja tarjottiin ne hyppäjille, kun ne laskeutui ja tuli sen radan sinne päähän. Me oltiin siellä mukikourassa, saako olla. Ja, kaikki ottivat paitsi Jari Puikkonen, joka nyrpisteli nenänsä, ja Matti Nykänen, joka sanoi, että kiitos, ei työaika. Joo, sanonko näillä sanoin? Sano. Ihan totta. No. Saaks tän laittaa? Kyllä mun puolesta. Joo, tämä on aika hyvä kyllä. Kiitos, ei työaika. Kaikki muut otti. Joo, aivan varmasti. Mehän tarjottiin teetä siellä tietysti. Niin, niin. Pyörällä kuuma, eikö sitä nyt ei kaksi termaria ollut, nehän on 3 litraa. Ja hyppäjiä on varmaan 5-60. Niin, niin. Mitä mitään. Ymmärrän. Se oli se kiva. Näin on. Sehän sitä kaveruutta on, että mitä ei tarvi välttämättä etukäteen, se vaan menee sillä. Niinhän se menee, on sitä itsekin tullut huomattua. Meidänkin tekemiset oli vähän sellaista, että ei niitä hirveästi kauheasti suunniteltu. Mm-hmm. Normaali asiat, jos tehtiin levy tai käytiin keikoilla, niin ne oli sitten sovittuja juttuja. Mutta muuten se meni hyvin luontomasti. Eittämättä. Soitteli joskus, jos ei oltu kotona, niin vastaajassa saattoi olla joku teksti. Ja ei se kattonut kelloaikaa ja sitten ne kirjattiin. Ja Matti antoi meille hyvin paljon positiivista energiaa, jotenkin siinä ihmisessä oli, ja siitä puhuttiin jopa silloin ihan, kun hän oli täällä meidän joukossa, niin se oli hyvin yleinen puheenaihe, että ihmeellinen positiivinen energia tarttuu, kun on hyvä jengi. Kyllä. Että se vaan niin kuin kaikilla olevina on helvetin kivaa ja se ei tullut työtä ja silloinhan se on mukavaa. Nimenomaan. Varsinkin Matin kohdalla, kun sillä oli toisenlainen ammatti kuin meillä. Me oltiin soittajia, mutta hän oli kumminkin, hänelle se oli semmoinen erittäin tärkeä psykoterapeuttinen juttu, että laajentaa näitä ilmoja. Kyllä ei me nyt oikeastaan niin eri alalla olla kuin. Niin, no ei, sillä se on vaan semmoista turhaa kategoriaa. Oikeastaan samasta ilmaisusta. Kyllä, mä muistan, kun joskus 70-luvun lopulla jo me ei ollut Helsingissä varmaan tavattukaan. Niin me oltiin Tuusniemellä keikalla tuolla Kuopion Joensuun puolivälissä. Ja Joensuusta tuli teatteri väkeä, bussilastillinen sinne. Joo. Kattoo meidän keikkaa. Just. Mä oivalsin sille, että herra Jumala, me ollaan tässä samalla asialla, että me tulee katsoa minkälaista teatteria me tehdään. Niin. Näin on.
koska teatterihan on niinku, kun tehdään joku rooli, niin se on englanniksi play, mikä taas on niinku soittamista. Niin. Ja sehän on taas leikkimistä. Niin. On myöskin leikkiä. Näin on. Ja teatterihan on sitä, että leikitään, että ollaan jotain. Ja samat paljon. Leikissä, että sä oot saituri. Mä leikin, että mä oon. Niin. Sankarirakastaja. Paljon. Mä leikin, että mä oon rock'n'roll muusikko. Leikissä, että sä oot yleisö. Tämmöistä sinun on kysymys. Ja tämän kun muistaa, niin silloinhan me ollaan oltiin niin samalla alalla. Niin. Muistaaks sä ihan tarkkaan, jos menee ihan sitten sinne alussa, että mikä on ensimmäinen semmoinen, tai että sä yleensä peltsin, mutta silloin, vaikka et ole tavannut, niin mikä on ensimmäinen juttu, missä sä oot sen tavallaan niin kuin huomannut sen olemassaolon? Niin kuin. Onko se ollut jo silloin, se on ollut 70-luvun? Se oli 70-luvulla jo. Ja itse asiassa siinä oli semmoinen... Mitään muistikuvaa niistä? Siinä oli vielä semmoinen kuvio niin kuin alun alkaen, että mä hyvin kernaasti sekoitin vierikon ja peltsin, koska on ollut sama olosi siihen aikaan. Ja mä taas olin asunutkin vierikon kanssa täällä Tampereella ennen kuin se lähti teatterikouluja jäi sille tielle. Joo. Sitten kun näki teatterissa jotain tämmöistä hahmoa, niin joutui aina miettimään kumpi se on. Ihan fyysinen olemus. Vielä tänä päivänäkin. Varmaan tänä päivänä. Tänä Matti sanoi monta kertaa, että kun ollaan tehty näkkärimainoksia ja kaikki, niin aina meidät sekoittaa. Joo. Niissä on tämmöstyttävästi sama. Ja tossahan se nähtiin vielä paremmin, kun ne teki sutkia silloin. Näikö sä sen Pauli Virtasen sutkin, mikä Vänä ohjasi? Missä peltsi oli kapakkarumpali Dino. Mä en sitä muista. Kakkoselle teetti. Siinähän oli vierikko pääosissa. Siinä se tuli oikeesti. Se oli varmaan tää ekoja töitä niin kuin telkkarissa, kun joo, teki niin kuin aika lähekkäin. Siinä se vielä paremmin huomattiin. Joo. Itse asiassa mä oon kun eka kertaa tavattiin siellä vanhalla, niin mä saatoin jopa sanoa, että kumpikohan sä nyt oot. Niin joo. Se oli niin kuin näin. Sieltä jostain se sitten joo tuli se. Olisikohan se sitten ollut jotain niitä teatterijuttuja, mitä kautta sä sitten oot siitä ekan kerran? Sun täytynyt olla jotain. Se on varmaan jotain tämmöistä kuviota. Mä ajattelin, että siihen Ahvo ei sitten kytkeydy millään, vaikka eihän oli Peltsin kanssa samalla kurssilla. Ei, se ei ole siihen. Joo. Itse asiassa Ahvon kanssa ei ole mitään tekemistä, niin kun se lähti koulusta, niin mehän ei oikeastaan tiedetty toistamme mitään, niin musta joskus 80-luvulla. Joo, että te olette samasta kylästä. Samasta kylästä. Se on minulla oli vain kuva, missä me istutaan samalla luokalla. Ai. Kansakoulussa, mutta hän lähti sitten kesken oppikoulun Kuopioon muistaakseni. Eli musiikkiopistossa. Joo. Edelleen. Tuleeko nyt Peltsistä jotain muuta semmoista erityistä mieleen, mitä sä noin kasvuttaa sitten tulee erikseen sinut takasivulle, mutta nyt tähän niin kuin sellaista. Siitä nyt moni on puhunut, että Peltsillä on joku Hellströmin Affekin muista, jota mä oon ajatellut koko ajan, että Peltsin merkitys on jotenkin tämmöisessä kulttuurissakin aikamoinen, että se tavallaan on niitä näyttelijöitä, jotka tavallaan yhdisteli niin kuin näitä, että se on niin välitön tyyppi, että se pystyy olemaan koko hierarkian kanssa niin kuin yhdessä, että sillä ei ollut tavallaan semmoisia niin sanottuja, että istutaan eri pöydissä ja katsotaan toisiamme ujosti, vaan pohjalta terve ja... Muistan ollut 87, kyllähän se oli. Silloin me oltiin helvetin tiivistymisessä, niin mä sain kutsun tuonne pääkirjastoon. Siellä paljastettiin Kimmo Kaivannon Väinö Linna-taulu. Joo. Ja kun mä sain sen kutsun, niin mä tietysti kutsuin Peltsin kanssa. Me mentiin sinne rähjäsenä ja paskasenä ja kännissä ja joo, kaikkein vittuuntuneena ja pahuutta täynnä. Joo. Ja kyllä me sulauduttiin siihen joukkoon ja meidät otettiin ihan niinku oikeina ihmisinä vastaan, että ei mitenkään paheksuttu. Aika paljon se johtuu siitä, että mä nyt olin tietysti kutsuttu. Joo. Mutta jos Peltsi olisi ollut joku muu, niin siinä olisi tullut heti joku tämmöinen ristiriita, totta, mutta siinä ei tuli. Joo. Näin on. No justiin, kun ajattelee nämä
teidän touhut, missä Peltsi on keikoilla ollut mukana näennäissoittajana ja välillä varmaan ollut mukana Kollilaamassa. Ja... on ollut. Eikö se ollut jossain vaiheessa, niin kun sitä pidettiin teidän bändin maskottinakin? Mä oon kuullut sellaista tarinaa. Joo, kyllä sitäkin on. Se aina nyt joskus erehtyisi lailla jäämään pidemmäksi aikaa kyytiin. Siitä nyt tuli sitten semmoinen, niin. Semmoinen hahmo. Kyllä. Tuleeko mitään hauskaa mieleen nyt tästä näin? Jotain, mitä sä haluat palastaa vielä. Joo, yksi sellainen tapaus, joka kannattaa kyllä merkitä aikakirjoihin. Laitetaan se. Oltiin 87 keväällä Lontoossa. Joo. Ja me oltiin käyty aamiaisella. Meitä oli vähän isompi seuroikin. Peltsi meni takaisin huoneeseen ja mä menin alas kioskille ostaa lehtiä. Joo. Olin siellä, niin joku iäkäs naishenkilö mun takana. Ei, mutta onko se Juise? Niin. Mä sanoin, voi helvetin, mitä mä oon Lontoossa, että on pakko jonkun luoda. Käännyin kattoon, niin Kyllitäti. Aha. Mä äkkiä ravasin sitä yläkestä. Peltsi, et arvoa kenet tapas. No Paul McCartney. Ei. John Lennon. Ei, se on täällä päinkä. Ei. Tämähän oli silloin jo ammattu. Niin. Justi. No. Ketä? Pete Townsend? Sano nyt. Kyllitäri. Kyllitäri, voi vittu, mä haluan tavata sen kanssa. Joo. Mä nyt tiedä missä on, mutta katsotaan. Että illalla pyörittiin kaupungissa koko päivä siellä ja illalla oltiin takaisin hotellissa ja istuttiin baarissa. Ja peitsin, että se varmaan asuu tässä hotellissa, mutta saattaa hyvinkin asua. Mentiin Vespaan ja kysyttiin, joo. Madame Kyllikoski asuu täällä. Soittiin huoneeseen. Täällä on näyttelijä Matti Pelonpää, hyvää iltaa. Ajattelimme pyytää saada tarjota teille iltadrinkin. Voi kun minä olin jo mennyt vuoteeseen ja minulla on pyjama päällä, mutta kyllä minä aina yhdelle drinkille tulee. Kyllitäti tuli sinne baariin ja kysyttiin, mitä saisi olla konjakkiahan minä juon. Niin. Peltsi tilasti parasta konjakkia, mitä löytyi. Ei istunut varmaan pari tuntia meidän kanssa kerrottiin itse ja kaikkea tämmöistä. Se on hyvin hurmaava nainen. Edelleen tänä päivänä. Saatiin tämä nimmari. Ja tultiin takaisin Suomeen. Yksi kaveri, Appo. Joo, vielä. Oli ollut Salpausselän kisossa ja ylpeänä näytteli Veikko Kankkosen nimmareita, joita sulla oli kaksi. Kunnit, hei, mulla on Veikko Kankkosen nimmari tuplana. Mitäs teillä on? Ja Peltsi kaivoi kortti. Appo murilli siihen, että voi helvetti, Kyllitäti. Niin. Ei siinä ole paljon sanomista. Kokemus. Mä muistan, että Matilla on kytkentö ja Kyllitäti jostain lasten radioaikuista. Saattaa hyvin olla. Mun täytyy Lea Pennaselta kysyä. Hän teki mulle ison työn tuohon kirjaan. Sinne tulee tämmöistä diskografiatietoa. Joo. Näistä. Lea Pennanen oli silloin pomona siellä. Joo. Mä käyn myös tätä lasterradioa sitten lävitse. Saatiin Kyllitäri nimmari tosiaan. Huikea kokemus. Se oli jännä. Kerran se tuli tuonne Wienerwaldiin. Silloin kun mä asuin siellä. Peltsi. Tärisi jumalauta niin hirveessä kanutissa. Se oli aamu. Joo. 9 jälkeen. Mä kysyin, mitä saa lonkero. Siihen aikaan ei saanut kalja ja lonkero yhdeksiltä. Just joo. Sitten se pari lonkeroa sai särvytyksiin ja rupesi tasaantumaan. Jumalauta, en ole ennen nähnyt ihmistä, jolla ei ole ääriviivoja. Joo. Pelsi otti sen pysyvää käyttöön lausahduksen. Siihenkin sitten joutuu ne pari lonkeroa, se lähti töihin. Aivan skarppi. Joo, se on. Aivan huikea. Tuli moraali, että mä niinku... Joo. Ei semmoisessa kunnossa se ei ollut ikinä. Hoiti homma. Hommansa hoitoi. Jos oli sovittu kelloaikaa, että se tulee, niin se on silloin just, niin se ei myöhästy. Se oli kyllä ihme juttu. Kyllä. Se hoiti semmoisen korjaussarjan nopeasti, joka auttoi. Mm. Tai sitten jos mekin lähdettiin johonkin aamusta, niin sitten
käytiin sitten jonkun kautta, lähdettiin järven päälle, niin matkalla pysähdyttiin Malmille tillikkaa ja otettiin siellä pari ja jatkettiin matkaa. Järven päässä kun oltiin, niin sitten pääsi jo viinakauppaan, niin sai kossupulla. Se on jännä, että silloinkin kun oli jotain treenejä ja noin, niin ei sen tarvinnut sitä kossua ottaa paljon, se riitti, jos sillä oli ton verran sitä tuolla povarissa. Ei, se oli vaan se... Ei sen tarvinnut edes ottaa. Ei, se vaan se tieto, että se on olemassa. Että jos nyt otan yhden pienen kulauksen, joo, niin, että se on mahdollista. Mä otin aikoinaan käyttöön tuossa merkityksessä juuri käsitteen hermospuulaa. Just joo. Jos yllättää semmoinen paniikki, niin tietää, että siellä on, niin silloinhan paniikki ei yllä. Niin. Mä muistan silloin, kun me tehtiin, meillä oli Korttiniilo 1, johon minä tein tekstin, ja sitten tehtiin Korttiniilo 2, josta tulikin sitten liituraita kyllä jo. Sulla on yksi pieni lause siihen tekstiin, kun että sä keksit siihen tämmöisen muovisen värisuoran siihen tekstiin. Peltsi on näyttänyt sulle sitä tekstiä aikoinaan jossakin kapakassa, ja sitten sä kirjoitit meille siihen sointukulkuun, että anna jätkille tää, että jos se kokeilee, että tää voisi toimia tähän niin kuin kertosäkeeseen. Joo. Meillä on jossain se paperi, meillä on sun käsialalla on se kirjoitettu soint siihen. Joo, se oli. Ja sit sä, sun idea oli se, että sulla on muovinen värisuora, viikonloppuisen keulilla huora, niin sä keksit sen värisuoran. Siihen kun Peltsi puhuu niin kuin luottokortista, niin sanot, että toi on niin kuin, sano mieluummin värisuora. Se oli. Joo. Se oli erittäin nerokas se värisuora kyllä. Se on sun juttu siinä. Joo. Se oli tuolla Pikkarillisimmissä kapakissa, sekä ei ole enää. Joo. Hotelli Vaakunan alakerrassa. Silloin lähetit meille ensimmäiset henkiset terveiset muistakin. Joo. Mä olin menossa johonkin ja oli vähän aikaa, niin mä soitin Peltsille, että törmätäänkö. Tuli sinne sitten. Mä otin nyt tekstejä ja muuta. Se oli ensimmäisiä kertoja, kun oli päätänyt näyttää. Kirjoittelin mä siitä hullutin sitä sitten tekemään vähän isompaakin ja sitä se otti itse aika tosissaan näytelmiäkin. Kyllä se toi oli, sehän lapsena kyllä teki jo Janne aikana käsikirjoituksia, mutta siinä oli sitten taas 20 vuotta väliä, kun ei syntynyt mitään. Mm. Sitten toisaalta kun tuli ikää lisää ja vähän elämänkokemusta ja niin kun huomasi, että osaa edelleen. Joo, ja sitten se alkoi syveneen se tarina. Just se huomasi, että ei niinku se näytteleminen tavallaan enää riittänyt. Siinä loppui niinku konstit kesken. Tai konstit ei loppunut kesken, mutta kellään mulla ei ollut niinku mitä teettää. Mm-hmm. Ja Pursihan se Kalle sanoi hyvin, kun tänään puhuttiin, että kyllä se niinku nähtiin jo silloin teatterikoulusta, että Peltsissä on ihan selviä ohjaaja-aineksia. Mm-hmm. Että se oli niinku enemmän kumminkin kiinnostuu paljon muustakin kuin näyttelemisestä, että tapa, millä se niin kuin Kaikkosteatterista niin oli aika kumminkin ilmiselvä, että se halusi tehdä niitä juttuja, mitä se halusi tehdä. Että se vierasti live-teatteri ja se halusi olla kamera edessä ja siinä se kyllä oli mestari, että tulee varmasti aina niin kuin Hellström ja Affehan siteraa Peltsiä hyvin pitkälle Leo Jokelan ja työn jatkajaksi. Se on siinä, se on tuolla vinnan perä. On mäkiäistä miettiä. Peltsiä voisi kuvitella semmoisessa suuritteleisissä hommissa, mitä se näyttää. Hyvin minimalistista. Ja näyttämä, teatterinäyttämä vaatii. Siinähän täytyy niin kuin kaikki kertoa uudella. Se käy repliikkien volyymi, että liikkeet, niin kuin, että sormenheilautus ei näy. Ei teatterilavalta voi virnistää, sillä pitää niin pistää isompi vaihde päälle. Semmoinen, että toinen suupili vähän kohoa, ei se näy takarjille millään. Turkkakin aina oli sanonut, kun ne teki Tuntematonta, että jaaha, Pellonpää tulee taas lavalle, sieltä tulee Tommia ja Jerryä. Se oli niin sarjakuvamaista sen tapa tehdä, se erottui koko porukasta, että se sai niin kuin semmoisen jännästi niin kuin draamaankin koomisen tavan niin kuin tehdä sitä juttua. Että siinä ihmisessä eli niin kuin tragikoomisuus. Se oli se asia, mistä mäkin tavallaan jo alusta alkaen kiinnostui. Että se on ihan poikkeava hahmo koko tässä osastossa. Että
Olitteko te useampaa otteeseen siellä Englannissa tai Lontoossa, kun se yksi veisi? Teittekö te levyä silloin vai mikä reissu? Ei, kun se oli ihan vaan tämmönen päätetty, lähdettiin vetämään henkeä. Joo. Se oli kova juttu Matille, kun Jim Jarmusch soittaa Kosmokseen ja tilaa sen elokuvaan mukaan. Se oli tiukka juttu. Saatettiin olla samana iltana, tultiin koko bändi sinne ja se oli jo aikaisemmin siellä, niin sit se oli siinä hyvin tärkeänä, että no mikä vittu nyt on. Enpäs kerrokaan. Se oli se salallista koko ajan. Se hiljalleen rupesi kertoa, sain puhelinsoiton. Taas meni puoli tuntia, se jatko, soitti eräs henkilö, taas meni puoli tuntia, se jatko tällä tavalla. Sitten se lähti tulivalloista, taas puoli tuntia. Sitten se alkoi paljastamaan sitä. Se oli kuin pikku poika, se oli kova juttu, kato. Valloista suoraan kysytään, mistä pellon päätä, että... Ja tilaus tuli siinä. Se piti päättää heti, otatko roolin vai etkö ota. Siinä ei paljon vaihtoehtoja. No ei todellakaan. Onko teillä tämmöistä teatraalista juttua ollut sitten mitään muuta edessä kuin tämä telkkarihomma Puntin kanssa? No eipä oikeastaan. Että kyllä me on helvetin meillä puhuttu niin kuin omista näkemyksistä, että mikä niin kuin teatterin tehtävä on. Just. Millä tavalla siellä voitaisiin jotain jotain esittää. Tuolla, mutta se on ollut ihan tämmöisellä yleisnäteellä tasolla, ettei mitään yksityiskohtia. Sitten tietysti kaikkia näytelmän aiheita, joita Pelsillä oli ehtymätön varasto. Mm. Niitä sitten käsiteltiin niin, että melkein tuntui, kun se oli se valmis. Just. Lähtikö nämä kasvuosasta, että ne lähti periaatteessa tästä ihan se sanotaan tajunnan laajenemista? Se oli ihan verbaali hurjasteluja, ei ollut mitään. Mutta se on jännä, että ne kumminkin sitten tämmöiset improvisaattiasiat, niin kyllä Matilla oli ihme memori, se muisti niitä helvetinmoisen määrää, että ne jäi kaikki sitten kumminkin, ne ei tullut niinku soolo kerrasta ja sitten sitä enää saa kiinni, vaan se jäi niinku heti käteen sen. Joo. Ja se on ilmeisesti sulla ihan sama juttu. Että... No kyllä, me nyt aika paljon kykenen jäljittää nyt tänäkin päivänä. Nyt yksi puntti tähän sitten tähän ohjelmaan mukaan tähän. Se oli jo hyvin pitkälle teidän kahden välisiä. No kyllä se esimerkiksi kun Grand Slamin johtolla pyörittiin, niin Pelsi oli mukana, niin kyllä ne oli aika paljon Pelsi ja mun kesken. Mites tää ensyklopedia kerro? Sehän oli... Se oli taas erikseen. Siinä oli Kikannekin ja Puntti ja Kamilehto lähinnä. Just. Ja sä olit vierailijana sinne. Ei, mä en kuullut sen millään tavoin. Lindholmi kävi välillä sekoilemassa sinne. Kyllä, mä kaiken heistä tämmöistä ollut. Sehän oli Tillikan kokoontuminen. Eiks niin, Tillikka-osastoon tavallaan? No kyllä, Tillikassakin pyörittiin. Mutta... Tää ensi, missä se ensiklopedia istui? Ensiklopedia sinällään kokoontui lähinnä ainoastaan meidän keikoilla. Aha. Niin bändin sisällä toimiva bändi. Joo. Mutta ei sillä mitään tämmöistä niinku... Oliko Tillikka teille ja Wienervallit semmonen kokoontumispaikka yleensä niin aikoina kuin... Joo, ja Aulapaari. Ne kolme oli semmonen. Ne kolme. Bermudan kolmi. Niin, kun se Wienervall oli sillä, kun mä asuisin aika lähellä. Joo. Ja Pelsiä aika usein kävi ja viityin joitakin tovejakin. Se oli niin korttelin päässä, niin se oli näppärä paikka. Joo. Kyllähän me ei meillä mikään kapakka vieras ollut. Mm. Aika paljon tien päällä pyörittiin kuitenkin siinä kelvata mikä hyvä. Niin, kaikki kelpas. Kyllä, kyllä. Kaikki runot kelpaavat, lue, miten se menee. Jos runo on vaan muuten hyvä, niin se menisi leino juttu. Joo. Kaikki runot luojalle kelpaavat, jos runo on muuten vaan hyvä. Niin se taisi olla. Joo. Eikö se ollut jotain näin? Jotain tuollaista.
Veltsilähän oli tämä just tämä Pekka Lippososasto tärkeä, ja toisaalta myös niin kuin tuntematon sotilas oli tapa, mitä se osasi aika helvetin tarkkaan sen. Joo. Se heitteli niitä monologeja ihan laidasta laitaa. Kyllä, ja sillä on tuo teatterimaailma tietysti helvetin tuttu. Niin kuin, että se osasi niin kuin loihtia Taunopalon tai Toivo Mäkelän tai Jussi Jurman tai kenet hyvästä. Joo. Arvostetun hahmon kaikkien rakastaman tahtoon. Oli helvetin hyvä tuo Yrjö Järvinen, kun se heitti Toffola maitosuklaosasta. Se oli ihan mieletön. Siinä oli aika helvetin ehtimätön varasto. Se on jännä, kun mä näiden kaikkien teidän hemmojen kanssa on puhunut, niin en tiedä, sitten kirjassaan se voi tuntua, että kaikki kaverista tykkää paljon. En mä vieläkään jaksa uskoa, etteikö semmoista kirjaa voi kirjoittaa, että voisi kirjoittaa miehestä, joka on ollut kultainen ihminen, niin kuin se on ollut. Että kaikki on sanonut, että Peltsillä ei paljon ollut vihamiehen, ja mä oon kyllä samaa mieltä. Ei varmaan. Mä en tiedä kyllä yhtään, joka... Helvetin paljon siitä puhutaan pahaa, mutta on sitten semmoinen, ettei mitään. Ei tiedä taustoja. Ei pärjää. Näkee kapakassa, ei koko miestä, niin ja sitten aina, kun näkee miehen istumassa kosmoksi, tossa on toi saatana juoppo joka päivä. Niin, että miten siis... Tämä asenne, niin. Ihminen, joka näkee Peltsin istumassa kosmoksessa, on itsekin kosmoksessa. Niin. Miten sitä voi moittia? Näin on. Ei näe sitä. Niin. Eikä tunne ihmisen taustoja. Toimittajat mutta... kirjoittaa, että Peltsi istuu kosmoksessa. Niin. Tarkoittaa, että myöskin se toimittaja istuu kosmoksessa, mutta ihmiset ei osaa lukea sitä. Näin on. Ne lukee vain, että Peltsi istuu kosmoksessa. Peltsi sanoo monta kertaa musta erittäin hyvin, että maineeni juo paljon enemmän kuin minä itse. Se on helvetin totta. Mutta se myös pätesi monta kertaa niin kuin teikäläisenkin juttuissa. Sä ollut siihen samaan villitikkuun. Kyllä, siinä oli aika helvetin paljon. Sitten mähän nyt olin vielä sillä lailla, kun mä pyörin tuolla paljon enempi. Niin. Että se oli niin kuin sillä lailla koko ajan. Sä olit vartaalla hyvin monta kertaa pyöriteltävänä. Kyllä, mä oon keskusteltu moneen kertaan näin kuvioita. Että esimerkiksi semmoinen, niin kuin teatterista on vapaapäivä maanantaina, ja todennäköisesti muusikko on kuitenkin maanantainakin vapaapäivä. Mm-hmm. Jos se silloin menee kapakka, niin sehän on ihan sama sata, niin kuin tavallinen ihminen menee sen lauantaina. Niin. Se on hänen vapaapäivä. Niin. Lauantaina me kuitenkin oltiin töissä. Niin. Ja sitten kun se, joka ryyppäsi siellä kaksi päivää perseet olalla, näkeekin meidät maanantaina kapakassa, niin se on se paha juttu. Joo, se ei toimi. Koska kuuluu juoda lauantaina ja sunnuntaina. No, ehkä jo perjantaina, mutta ei maanantaina. Joo. Se on kumma juttu. Tästä täytyy... Tää on hyvä asia lohkaista tuohon kyllä. Mä otan tästä vähän tietoa. Tää pohdittiin sun aikatavalla. Eihän meitä kukaan nähnyt viikonloppuna kapakassa. Se on ihan selvä. Niin. Sitten kun maanantaina näkee, niin ahaa, tämä on juopotelua. Joo, se on etika. Etika jautetaan. Mä tiedän sen kanssa jo pikkupuolesta. Tuleeko vielä jotakin mieleen? Mä tässä koko ajan yritän kiistää. Raksutella. Eiköhän mä tärkeänä tässä ole. Mä yritän tästä tai stilisoida, saat lukea sen sitten. Mitä sä luulet, että paljon sä tarvit siihen aikatauluun siihen? En mä nyt varmaan enää paljon tarvitse. Saisitko sä mulle hoidettua sen silleen printtinä ja sitten vielä tehtyä sitä VP:lle disketille sen suoraan korpulle? Joo. Ei se välttämättä tarvitse VP:kään olla, kun se menee kirjapainoon suoraan. Minkälaista ohjelmaa sun koneet lukee? Että millä mä tautioin sen ongelmia vähän tässä. No se on niin, oikeastaan, jos sä annat mulle printti, niin mun ei tarvitse tietää sitä, mitä se menee, se korppu sit suoraan vaan kirjapainoon, että ne latoo sen ja... Joo, mutta tuossa on tullut muutamia väärinkäsityksiä, kun mulle on ollut tuotte MacWrite ja ne lukee, että mä oon tallittanut sen MacWriteillä, niin se ei luekaan sitä, vaan mitä tautta MacWrite 2, eikä MacWrite Pro. Eli tämä on siinä kuin... Olisikohan se ollut se 2 just sitten? Mulla on toi IBM, mulla on 386, siinä on
kiihdytinkortti, että se pyörittää yhtä nopeasti kuin 486. Joo. Kyllä siinä Windowskin pyörii. Siinä on 2-3 megaa, että se on 2 tai jotain, mitä Windows vaatii. Sen verran se on. Se on mulle lähinnä tota ihan tekstin käsittely, että VP:tä mä käytän sitten muuten. Heillä ei otettu tota, mitään kuvia, ei ole, sulla ei ole mitään ilta ei ole. Ei mulla ei ole mitään valottuja. Aina ero. Kertoisitko sä vielä lopuksi siitä pyromaanista, että minkälaisia tarinoita, liittyykö se niin kuin tavallaan dramaturgina sen koko levyn sisältöön ne tarinat, mitä pojat puhuvat? Kyllä joo, se on, tota noin, se on semmoinen... Aina kappaleiden väliin, niin kyllä, joo. Ne sitos toisiin. Se periaatteessa yritti olla aika lailla niin semmoinen yleispätevä kuva sen aikaisesta Suomesta. Just. En mä nyt tiedä, miten se onnistui, mutta ainakaan sitä ei kovin laajalle tajuttu, mutta siihen niin tähän. Joo. Niin kuin, tavallaan ne tarinat sitoivat biisejä niin kuin toisiin. Joo. Jonkinlaista logiikkaa on noudattava. Antaisitko sä luvat, mä voin...